Siinä on tosiaan loistava Mersun merkki. Siitä se tippui. Ihan loistava tuuletusjärjestelmä. Ihan unelma sisätilat. Tsekkaa tää. Aivan järkyttävän hienot sisätilat. Ei niinku paljon elämä voi rennommaksi muuttua. Sitten siihen vielä lisäksi hyvä matkaseura, hyvä musiikki, kitara, helvetin huono kuski. Mitä sitä enempää voi vaatia? Niinpä. Ensimmäinen päivä. Olemme Pielavedellä. Hieman viileä sää. Ja melko paljon itikoita, mutta hengissä ollaan. Mitä seuraavaksi? Seuraavaksi kohti Jyväskylää. Eikö siinä? Laitetaan hous jalkaan, et tuu minun kainaloon mun aasilla. No. Meikä on siis täällä. Se on Joni ja Otto. Ja ollaan rupeamassa nukkumaan. Tämä päivä oli jees. Ollaan Naantali satamassa. Niin se unohtui sanoa. Ja tämä päivä oli jees. Ja eilinen myös. Ja nyt on vaan toinen päivä nyt kun ollaan menossa. Viime yö siis oltiin Jyväskylässä. Ja Jyväskylässä tapahtui kaikkea kivaa. Mitä siellä tapahtui? Joni, muun muassa mä jätin avaimet talon siellä. Sama mitä mä tein juhannuksena. Mikä fiilis? Mä sanoin, että niinku hemmetin hyvä. Aamu 8 laivaa. Tsekkaa bokseri. Yeah.